kaikille! Tervetuloa mun kanavalle takaisin! Tänään mä ajattelin, että mä kuvaan teille tällaisen niin kuin luomimeikki 101 videon. Eli näytän teille semmosen basic-kaavan luomimeikkiin. Lähdetään ihan perusteista: pohjustukset, siveltimet, koko helahoito. Mä myös ajattelin näyttää teille, että miten mä kiinnitän mun tekoripset. Mä aion puhua koko ajan tässä itse samalla, jotta tää video on teille mahdollisimman selkeä. Mutta ei sen enempää höpötyksiä, lähdetään liikkeelle tähän videoon ja mä näytän teille, miten sä oot onnistunutta silmämeikkiä aikaiseksi. Silmämeikin ihan eka juttu on pohjustus. Mun mielestä se on se tärkein juttu, koska kaikki mitä sä laitat siihen päälle, niin levittyy paremmin, kestää koko päivän, eikä ne lähde ne liukuun sitten värit sieltä luomelta. Mä oon laittanut nyt MACin Pro Longwear peiteainetta tähän jo luomelle, ja se periaatteessa toimis pohjustuksena myös, mutta mä laitan vielä tätä MACin Soft Ochre paintpottia, millä mä aina pohjustan mun luomet. Jos haluat edullisempaa luomen pohjustusta, niin ainakin Marketista löytyy Lumenelta edullinen. Mä oon joskus kokeillut sitä, mutta se oli se vanha koostumus, mistä mä en tykännyt, mutta nyt kuulemma se on parempi. Tai sitten laitat peiteainetta, niin kuin esimerkiksi tää MACin Pro Longwear peiteaine, mikä mulla on, niin se toimii tosi hyvin, kunhan sen asettaa vaan puuterilla. Mutta mä lähden nyt pohjustaan tällä Soft Ochrella. Mä vaan levitän sitä tähän mun luomelle. Vähän tällainen taputtelen, ei tarvitse paljon, ihan ohut kerros riittää. Mä levitän sitä myös tänne ihan kulmakarvan tänne alle, koska me häivytetään myös tänne luomivärejä. Niin kuin huomaatte, niin kaikki verisuonet häviää ja tulee semmonen tasainen pinta, hyvä pohja. Ja sitten se mitä mä joskus nyt, niin mä jätin tän tähän, mutta mä oon huomannut, että se ei ole ehkä se paras keino. Mä aina nykyään asetan myös tän luomen pohjustuksen ihan vaan puuterilla sen takia, että sitten kun sä levität luomivärejä, niin se ei jämähdä siihen yhteen kohtaan luomeen se luomiväri, vaan sitten se on niinku levittyy paljon tasaisemmin, kun tää pinta ei ole semmonen tahmea, vaan sulla on vaan semmonen hyvä puhdas pohja. Mutta ensin mä näytän teille siveltimiä. Periaatteessa kun teet luomimeikkiä, niin sä selviät 2 eri siveltimellä ensin alkuun. Ensin sä tarvitset häivytyssiveltimen. Tää on niinku must have. Tätä ilman mun mielestä sä et voi tehdä onnistunutta meikkiä. Mulla on tässä 3 eri vaihtoehtoa. Tää ensimmäinen on tällainen Real Techniquesin häivytyssivellin. Ja niin kuin näette, niin häivytyssivellin on tällainen, että se on aika tämmönen pehmeä ja liikkuva. Siinä on vähän pidemmät harjakset, jotta se häivyttää niitä luomivärejä paremmin. Tässä on toinen häivytyssivellin. Tää on Riley Hulkkosen häivytyssivellin numero 5. Ja tää on vielä pehmeämpi kuin toi Real Techniquesin, paljon liikkuvampi ja tällainen vähän pidemmät, pehmeämmät harjakset. Mä tykkään itse asiassa tästä siveltimästä oikeesti tosi paljon. Ja sitten mulla on tässä vielä mun suosikki, joka on Coastal Scentsiltä. Tää on vähän tämmönen littanampi häivytyssivellin, mutta sen takia se sopii ihan sairaan hyvin just tänne luomivakoon. Tää on tosi pehmeä, tosi liikkuva ja tässä on tosi pitkät harjakset, eli tällä saa oikeesti tehtyä sellaista tosi luonnollista jälkeä. Hommaa itsellesi häivytyssivellin, vaikka joku näistä. Coastal Scents on ainakin Real Techniques, molemmat tosi edullisia. Sitten toiseksi siveltimäksi, niin sä tarvitset sellaisen, millä sä levität ne sun luomivärit. Ja mulla on tässä nyt 2 vaihtoehtoa, isompi ja pienempi. Ja tällä levitetään se luomiväri tähän luomelle. Tää on tällainen tosi jämäkkä, tää on Coastal Scentsin sivellin. Ja tää on tällainen littana, tosi litteä. Ja sen takia se tarttuu hyvin siihen luomivärin pigmenttiin ja sä pystyt pakkaamaan sitä tähän luomelle. Jos tää tuntuu vähän isolta, niin Coastal Scentsiltä on myöskin tämmönen pienempi. Tääkin on aika jämäkkä ja litteä, mutta tällä saa tehtyä paljon tarkempaa. Eli kato vähän oman silmän ja luomen koon mukaan se sivellin. Jos sulla on aika pienet silmät, niin tällainen pienempi pakkaussivellin olisi sulle varmaan aika hyvä. Sitten totta kai kun tehdään luomimeikkiä, niin sä voit hankkia muitakin siveltimiä. Sä voit hankkia tarkempia, joilla sä pystyt tekemään esimerkiksi rajausta, niin kuin tällaisen rajaussiveltimen. Tää on ihan tällainen kulmikas, tosi jämäkkä. Tällä pystyy vaikka rajaan silmäluomet. Tämmönen litteä sivellin. Sitten sä voit hankkia tällaisia vähän pallomaisia siveltimiä, joilla voi myöskin häivytellä luomivakoa.
ja ripsiraja on erilaisia, mutta noi kaksi, mitkä mä tossa ensin näytin, niin ne on nyt ne semmoset basic-siveltimet, mitkä sä ihan varmasti tarvitset. Mä näytän teille tänään perus smokey eye -kaavan, ja perus smokey eye -kaavalla mä tarkoitan sitä, että täältä sisänurkasta niin tänne laitetaan vaaleampaa luomiväriä ja sitten siirrytään ulkonurkkaa kohden aina vaan tummempaan luomiväriin ja tänne luomivakoon sitten saadaan sellaista oikeasti syvyyttä. Niin mä käytän neutraaleja sävyjä tänään. Ruskeilla esimerkiksi tää on tosi helppo toteuttaa ja kaikilta varmaan löytyy jonkunnäköisiä ruskeita neutraaleja luomivärejä, niin sillä on tosi hyvä harjoitella. Ne myös häivyttyy kivasti toisiinsa ne semmoset neutraalit sävyt, niin sillä kannattaa treenata. Mä käytän tänään tätä yhtä mun all time favorite palettia. Tää on Nude Tude paletti The Balmilta. Mä otan täältä näitä sävyjä. Mä käytän ainakin tätä sultria. Ja sitten mä otan tummempaan sävyyn, niin mä otan tätä sleekia tuolta, joka on tosi tumma ruskea. Mutta nyt mä zoomaan teitä vähän lähemmäs, niin pääsette näkemään, että miten oikeasti se silmämeikki sitten syntyy. Mä lähden yleensä itse aina liikkeelle täältä mun luomivaon varjostamisesta. Eli jos sun on hankala löytää sun luomivakoa, niin avaa silmä ihan ammolleen, niin se on täällä mikä näkyy. Täällä vähän ripsirajan yläpuolella, mihin sun liikkuva luomi niin kuin loppuu. Mulla se luomivako erottuu aika hyvin, mulla on sellaiset silmät, joillain se saattaa olla vähän enemmän piilossa. Vähän niin kuin siihen luomivaan yläpuolelle lähdetään tekemään sellaista siirtymää ensin. Ja siihen mä otan mahdollisimman ison häivytyssiveltimen. Siihen mulla on tällainen Riley Hulkkosen sivellin. Tässä on ihan älyttömän pitkät harjakset. Ja mä otan jonkun sellaisen siirtymäsävyn. Se on mulla aika usein joku lämmin sävy. Mä taidan käyttää tänään poskipunaa, että näette, että se voi tehdä silläkin. Mulla on tällainen Cliniquein hyvin rakastettu poskipuna. Tää on sellaisessa Peony Blend. Mä otan sitä tähän siveltimen päähän. Näin. Sitten yleensä mä teen sillain, että tuputtelet vähän ylimääräistä luomiväriä pois, ettei tuu sellaisia kauheita rajoja sitten, koska nyt me vaan häivytellään sitä pikkusen sitä luomivakoa tuolta esiin. Sitten otat täältä siveltimen päästä kiinni ja pidät niin kuin kynästä kiinni tällainen tosi kevyesti. Eli jos otat liian läheltä kiinni, ja se ei levity välttämättä niin tasaisesti, eli tosi kevyellä kädellä ja ei tarvitse yhtään painaa. Ja mä katon aina sen kohdan sillain, että jos mä laittaisin tämän siveltimen tähän viistosti kulmakarvan päähän, näin, niin se olisi niinku se ihanne, mihin mä lopetan häivyttämisen. Eli mä en mene täältä enää tänne sitten, koska muuten se näyttää, että silmä vähän niinku roikkuu. Eli pidetään se häivytys niinku tällä akselilla, maksimissaan täällä sivussa. Ja nyt etit sen pisteen, nyt kun tässä on tää meidän raja, niin mun piste olisi tossa. Ja mä lähden siitä, liikuttaan tänne luomivakoon kohti tätä sivellintä ihan kevyesti. Ja katot peiliin, että häivyttelet luomivakoa, pidät tosi kevyesti tästä kiinni tästä siveltimestä. Ja sitten kun tuntuu, että alkaa sujua, niin voit alkaa pikkuhiljaa liikuttelemaan vähän enemmän sivellintä siellä. Ja tässä ei tarvitse vielä olla liian varovainen, vaan siis sitten kun tuntuu, että on jotenkin siellä vähän sitä sävyä, niin otat vaan lisää tähän siveltimen. Taas ehkä vähän taputtelet pois ja jatkot sitä häivyttelyä. Eli tässä tehdään vaan tällaista niin kuin jonkunnäköistä sävyä tänne luomivakoon, koska sitten ne muut sävyt näyttää blendautuneelta toisiinsa. Ja tässä ei tarvitse olla kauhean huolellinen, vaan sä saat tuoda sitä ihan tänne ylös asti, koska tää on se siirtymäsävy. Eli tää ei ole vielä se, millä me syvennetään tätä luomivakoa oikeesti sillä tummemmalla sävyllä, vaan nyt me vaan tehdään tänne tällaista luontaista vähän niinku varjoa tai rajaa tai tuodaan lämpöä tänne, ihan miten se haluaa ajatella. Tässä ei juurikaan ehkä näy eroa, ja se ero näkyy sitten kun me levitetään noin muut luomivärit, niin sen huomaa, että kuinka paljon paremmin ne levittyy sitten kun täällä on tällainen siirtymä. Häivyttäminen vie yllättävän kauan aikaa ja varsinkin jos olet aloittelija, niin se saattaa yllättää, että kuinka kauan se oikeasti vie. Mutta kannattaa ottaa oma aikansa, niin sit se lopputulos on niinku toivotunlainen. Sitten siirrytään toiseen silmään. Ja täälläkin taas voi katsoa sen rajan, eli jos mä laitan siveltimen näin, niin mä en menisi tästä siveltimestä enää tänne poskeen päin yhtään, eli mun raja menee jossain tossa. Ja sitten mä lähden vaan. Tässä menee aikaa, että löytää sellaisen oman tyylinsä. Kun mä aluksi häivyttelin, niin se näytti tältä.
ja siinä ei ole mitään vikaa. Eli teet ihan omassa tahdissa, niin kuin susta tuntuu helpolta. Niin kuin näette, niin mä en pysy pelkästään tässä luomivaussa, vaan mä häivytän sitä tänne ylöspäin ja mieluummin ylöspäin tätä siirtymäsävyä kuin alaspäin. Eli jätetään se liikkuva luomi suht paljaaksi, että sinne saa sitten niitä muita sävyjä. Tää on nyt vasta ne luomimeikin reunat, mitä me tässä tehdään. Eli nyt huomaatte jo vähän eroa. Siellä on vähän syvyyttä tuolla luomivaussa ja selkeästi tuollaista siirtymäsävyä. Nyt me voidaan sitten siirtyä ihan siihen vielä syvempään sävyyn. Eli mä teen aina sillain, että otan tosi vaaleita aluksi ja sitten vasta siirryn siihen varsinaiseen sävyyn, mitä mä häivytän tänne luomivakoon. Mä otan nyt tän Sultri-sävyn tästä The Balmin Nude Tude paletista. Ja mä otan sen tähän Coastal Scentsin häivytyssimeltimeen, tähän vähän littanampaan versioon. Niin se on paljon helpompi saada sinne luomivakoon, kun se on pikkusen hallittavampi se sivellin, kun toi äskeinen oli tommonen tosi iso. Ja mä taas katon, että tossa on mun niinku se kulma. Eli jos mä laitan siveltimen kulmakarvaa kohden näin, niin tossa menee se mun raja. Ja nyt mennään lähemmäs luomivakoon. Ja mä otan ihan kevyesti sitä tähän ja taputtelen ylimääräiset pois. Ja sitten lähden häivyttelemään tästä. Ja nyt mä tuon sitä tänne luomivakoon päin. Ja pyörittelen ja tosi kevyellä kädellä muistatte, eli ei saa painaa kauheasti, vaan niinku oikeasti kevyellä liikkeellä. Ja sitten mä lähden tuomaan sitä tänne luomivakoon kohden. Ja älkää tuoko sitä ihan tänne sisänurkkaan, mutta saa tuoda suht pitkälle, ei tarvitse pelätä, mutta jos sen tuo ihan tänne sisänurkkaan, niin se silmä näyttää aika kiinni suljetulta. Ja joihinkin luomimeikkeihin se sopii, mutta nyt kun me tehdään tällaista perusmoukiaita, kannattaa jättää sitä tummennusta tänne ulkonurkkaan lähinnä, eli ei tuo ihan hirveästi tänne sisänurkkaan. Ja sitten vaan häivytellään oikein pitkän kaavan kautta. Ja jos tuntuu, että se ei häivity kunnolla, niin voi aina ottaa tämän isomman siveltimen, mitä me käyttiin aluksi, ja palata siihen päälle näin. Niin se häivyttyy vielä paljon paremmin. Ja se häivyttyy sen toisen sävyn kanssa tosi hyvin toisiinsa. Ja tällä mä yleensä palaankin sitten aina lopuksi vielä siihen luomivaon päälle. Mutta sitten kun tuntuu, niin voit vaan lisätä sävyä. Ja mä tuon yleensä tänne, täällä on tämmönen niin kuin pieni outer V, sitä sanotaan englanniksi, eli tää ihan silmän ulkonurkka, niin jos sulkee silmän, niin mä tuon sitä vähän niin kuin tänne ulkonurkan tänne vähän tähän sisälle häivyttelen. Ihan niin kuin tähän liikkuvalle luomelle ja sitten siitä tuon niin kuin tähän luomivakoon. Sitten siirrytään taas toiseen silmään. Katsotaan kulmakarvan päähän asti näin, eli mun pisteeni on tossa. Ja sitten siitä. Se näyttää aluksi suttusalta, kun lähdette häivyttämään, sitä ei kannata säikähtää. Ja kannattaa just satsata luomiväreihinkin, että olisi semmosia suht helposti häivyttyviä alkuun. Eli sellainen, että on pigmenttiä, mutta kumminkin, että ne liikkuu siinä luomella. Niin, ja sitä mun piti sanoa tästä näistä luomivaon sävyistä, että tähän ei glitterisävyjä, se ei näytä oikeasti fiksulta. Mulla oli ihan tossa siirtymäsävyssä, niin oli pikkusen hohdetta, mut ei glitteriä ja se on ihan fine. Niin se tuo vähän tonne hehkuu tonne, mutta sitten tässä ihan mitä sä laitat tänne luomivakoon, niin en käyttäisi glitteriä, koska tän on idea näyttää vähän niinku varjolta, eli vahvistaa niitä sun niinku luomivakoa, sitä sun omaa varjoa, mikä sulla on tuossa silmän yläpuolella, niin en laittaisi siihen mitään glitteriä, kun ei se näytä luonnolliselta. Sitten mä palaan vielä vapaan luomivaon tästä yläreunasta niin uudelleen tällä sävyllä. Tähän päälle häivyttelen. Eli jättäkää pikkusen tilaa tänne kulmakarvan ja tänne väliin, eli ei kannata niin ylös häivyttää, muuten se alkaa helposti näyttää mustelmalta. Ja sinne tulee sitten korostussävyä, niin jätetään se suht paljaaksi. Sitten voit myös käyttää teippiä, jos tuntuu, että aina varisee tänne poskille tätä luomioria, niin käytä teippiä, eli laitat teipin tästä menemään, niin
niin se pysyy semmosena, sit kun sen teipin ottaa pois, niin jää semmonen terävä raja. Mutta nyt, että me saadaan vielä vähän lisää syvyyttä, niin mä aion ottaa tän Sleek-sävyn, ja tää on tosi tumma sävy, tää on melkein musta. Jos susta tuntuu, että et uskalla käyttää tällaista tosi tummaa, niin ei kannata. Voit ottaa tän saman sultrisävyn, ja otat vaan pienemmän siveltimen, niin siitä tulee ihan älyttömän paljon tummempi. Eli siveltimen koolla sä voit säädellä sen tuotteen määrää täällä sun luomivaossa. Eli nyt jos mä ottaisin tosi pienen siveltimen tätä sultria ja alkaisin häivytellä tonne, niin se näyttäisi, että se olisi ihan eri sävy. Paljon tummempi kuin mitä mulla on nyt luomivaossa. Mutta mä otan nyt vielä tätä tummempaa, niin näytän teille sen. Mä lähden liikkeelle tällaisella, missä on tämmönen pallomainen kärki, jopa vähän. Tällainen tosi pieni häivytyssivelin. Ja kun mä otan tässä liikkeen, niin tää on melkein musta, niin mä ihan kevyesti otan sitä tohon ihan vaan päähän. Noin. Ja nyt sitä on vaan tässä mun siveltimen päässä ja mä taputtelen ylimääräiset pois. Ja sitten taas katsotaan, että jos me kerran tossa on se meidän piste, niin voit laittaa siihen itsellesi merkin. Noin. Mä lähden häivyttämään sitä niinku tänne V-mallisesti, eli mä tuon sitä tänne luomelle. Tänne sisään, ja sitten mä häivytän sitä pikkusen alkuun tähän luomivakoon, mutta mä en tuo tätä tänne ihan tänne mihin mä toin edellistä sävyä, vaan mä vaan syvennän tätä ulkonurkkaa tällä sävyllä ja häivyttelen sitä sinne. Ja tuon sitä tosiaan ihan tähän luomelle, tähän sisälle. Mutta en tuo yli tän puolivälin, eli jätetään se vielä, se ihan luomikohta, niin jätetään tyhjäksi. Niin voit ottaa vielä sen häivytyssiveltimen, mitä käytit tuohon luomivakoon, eli mä otan tän Coastal Sensin ja otan sillä nyt ihan pikkusen sitä tähän päähän ja taas tuputtelen pois. Ja nyt mä lähden häivyttelemään sitä vähän enemmän tästä ympäriinsä. Sitten mä otan tän isomman taas, millä mä laitoin ihan tonne luomivakoon alun perin sitä häivytyssävyä tänne ylimmäksi ja lähden sillä tästä päältä vielä häivyttelen niin, että oikeasti ei näe, että missä edellinen luomiväri loppuu ja toinen alkaa. Sitten siirrytään taas toiseen silmään. Mulla on nyt tässä tosi pienessä aluksi sitä ja mä laitan sitä ihan tohon ulkonurkkaan näin. Ja sit lähden häivyttämään tonne V-mallisesti tonne luomivakoon sitä. Eli vaikka näyttäisi sotkuselta, niin älkää säikähtäkö, koska mitä enemmän te teette töitä sen luomivärin kanssa, niin sitä paremmin se sinne sitten häivyttyy. Nyt mä otan taas tän toisen, tän isomman. Ja sillä tästä häivyttelen. Ja sitten mä otan vielä oikeesti tätä isoa sivellintä tästä. Ja sillä menen sitten tästä yli. Niin kuin nyt näette, niin mulla on ihan selkeä tällainen sumunen vaikutelma täällä silmässä. Vähän niinku savuksi häviää tää silmämeikki tonne ylöspäin. Ja se on se, mitä me halutaankin. Siirrytään nyt tähän luomelle, ja niin kuin mä sanoin, niin pyritään siihen, että aina tummempi on ulkonurkassa ja vaalea sisänurkassa, niin mä laitan aina luomelle yleensä vaaleampaa sävyä. Luomelle voit nyt valita glitteriä, jos haluat, voit valita hohdetta, ihan mitä haluat. Tää luomivako kannattaa vaan pitää mattana. Mä valkkaan tänään tän MACin Soft and Gentle Highlighterin. Mä käytän highlighteria itse asiassa aika usein luomille, koska ne on tosi pigmenttisiä ja näyttää hyvältä. Nyt mä otan tällaisen pienen jämäkän siveltimen, mistä mä puhuin tämän videon alussa. Ja mä kostutan sen tällä MACin tällaisella Fix Plus suihkeella, jotta se oikeasti se pigmentti tulee tosi hyvin esiin. Jos sulla ei ole tätä, niin käytä vaikka silmätippoja tai sitten voit käyttää vettä, jos haluat. Myös kuivana voit levittää, mutta tää vaan niinku tekee siitä sävystä entistä intensiivisemmän. Ja mä otan sitä nyt tähän kosteeseen siveltimeen tässä, niin älä tuo sitä tänne luomivakoon asti, vaan se jää tohon liikkuvalle luomelle. Eli jos sä avaat sun silmän, niin sä näet, missä sun liikkuva luomi loppuu, niin älä tuo sitä sinne tosiaan luomivakon päälle, siihen työn päälle, mitä me on jo tehty, vaan tähän näin liikkuvalle luomelle.
Eli mä lähden nyt vaan levittämään sitä tähän. Ja mä painelen, koska mun mielestä painelu on se paras keino saada eniten tästä irti. Ja nyt mä tuon tänne ihan tänne sisänurkkaan, niin se tuo myös tänne vähän valoa. Ja tosiaan varoit, että pysyt tässä luomivaan alapuolella, eli ettei mene sinne muualle. Ja jos menee, niin hätä ei ole ihan kauhea, vaan voit ottaa blender-siveltimen. Mä otan nyt tän taas tän ison, mitä mä käytin tonne luomivakoon, ja menee siitä sitten vaan niinku yli vielä. Niin se häivyttyy sitten sinne paremmin. Ja sitten mä teen aina sillain melkein, että mä käytän tätä sävyä, mitä mä käytin mun luomelle, niin myös korostamaan. Ja mä korostan aina tätä sanotaan brow bone, eli kulmaluu, ja mä laitan sitä tähän kulmakarvan alle. Sipasen näin ja häivyttelen sitä sinne. Niin se sitoo tätä silmämeikkiä tosi kauniisti yhteen. Ja sitten vielä täälläkin niin mä tuun tähän kulmaluulle korostamaan. Tää myös saa näyttää niinku sun silmän paljon heränneemmältä ja avoimemmalta ja siltä, että kulmakarva on vähän tollain kivasti koholla. Ja mä en levitä sitä siis tänne, vaan ihan tänne. Ja jos haluat, niin voit ottaa pienemmän siveltin vähäsen, tällaisen ehkä kynämäisenkin. Ja otan tätä samaa sultrisävyä tästä paletista. Näin. Otan sitä tähän kynämäiseen siveltimeen ja lähden tätä alaluomirajaa häivyttämään. Eli mä tuon sitä vaan tänne alaripsirajaan näin. Ja sitten voit ottaa jonkunnäköisen blender-siveltimen. Mä otan nyt tän Riley Hulkkosen, kun tää on puhdas. Ja häivyttelen sitä vielä vähän tätä rajaa täältä. Siinä olisi nyt sitten meidän niinku valmista luomimeikkiä. Nyt seuraavaksi mitä mä teen, niin mä teen rajaukset. Tässä kohtaa mä skippaan vähän, koska tästä videosta tulee ihan taittoman pitkä. No niin, nyt mä tein mun rajaukset valmiiksi vielä. Ensin kannattaa tehdä rajaukset ja sen jälkeen lähteä kiinnittämään tekoripsillä. Niin näitä on erinäköisiä. On tällaisia, missä on paksumpi tää panta, eli tommonen musta, mikä näkyy vähän paremmin. Ja sitten on tällaisia, missä toi panta, missä noi ripsit on kiinni, se on ihan läpinäkyvä. Kannattaa aloittelijana valita tällaiset läpinäkyvän pannan ripset. Sen takia se ripsipanta, niin se sulautuu paljon paremmin sitten tonne silmään. Eli mulla on tässä irtoripset. Mä oon ottanut ne pinsetteihin, laittanut liimaa jo tähän pantaosaan. Ja mulla on nyt sellainen ripsiliima käytössä, mistä mä en tykkää yhtään, enkä suosittele sitä teillekään. Tää on tämmönen Ailur ripsiliima. Mutta kun mulla ei nyt ole muuta, kun mä niin harvoin käytän irtoripsiä, niin mä käytän nyt tätä. Tää kestää tosi kauan kuivua. Riippuu vähän liimasta, mutta osa kestää tosi kauan, että ne tulee sellaiseksi tahmasiksi. Ja jos sä yrität kiinnittää niitä tähän ripsien päälle tai tänne ripsirajaan ennen kuin se liima on tahmasta, niin siitä ei tule yhtään mitään ja sä vaan pilaat sun silmämeikin. Mun mielestä nämä pinsetit on helpoin keino. Ja tosiaan kun mä oon tehnyt rajauksen ja sit mä oon laittanut ripsiväriä ennen, jotta ne mun omat ripset sekoittuu sitten näihin irtoripsiin. Eli muistakaa laittaa ripsiväri tässä välissä. Se mun piti vielä näistä ripsistä sanoa, että muistakaa trimmata ne oikein kokoisiksi. Eli kun otatte paketista, niin sommitelkaa ensin ilman liimaa sitä tänne, että miltä se näyttää. Niin tiedätte, että mistä pitää leikata. Mäkin oon leikannut näistä pikkusen, että nämä on just oikein kokoiset just mun silmään. Okei, nyt mun ripsiliima alkaa kuivaa. Ja mä katon tonne peiliin. Ja se laitetaan ihan tonne niin lähelle ripsien tyveä kuin vaan pystyt. Eli ei ripsiin, vaan tohon ihoon, tossa ihan ripsien tyvestä. Ja mä ensin laitan tän ripsen keskikohdan kiinni tohon keskelle. Noin. Eli nyt se on vaan siinä tosta keskikohdasta kiinni. Ja sen jälkeen mä vedän tän ulkonurkan tänne tyveen. Noin. Mä painan aika usein sisänurkan sormilla kiinni.
se teillä pikkusen autat niitä kiinni toisiinsa. Eli tässä oli sitten mun silmämeikki 101 video. Mä näytin teille nyt askel askeleelta, miten mä oon tehnyt just tän silmämeikin. Ja niin kuin huomaatte, niin se ei oo niin vaikeeta kuin luulis. Se vaatii vaan harjoitusta. Meikkaamisen kuuluisi ja pitäisi olla hauskaa. Jos susta tuntuu, että sä et halua tehdä silmämeikkiä tälleen tai ylipäänsä, että sä et halua käyttää luomiväreä, niin älä käytä. Älä välitä siitä, mitä muut aattelee. Nähdään seuraavassa videossa sitten. Moi moi!